Today's The World Around Us will be presented in Finnish and English, with subtitles in Arabic, Awlakis or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Tervehdys ja tervetuloa tämänpäiväisen ohjelmamme Maailma ympärillämme pariin. Suomi on tunnettu luonnon kauneudestaan, kukoistavista metsistään ja kimaltelevista järvistään. Sanotaankin, että luonto on osa suomalaista kansan luonnetta ja identiteettiä, ja että se on siunattu inspiraation ja luovuuden lähde Suomen kansalle. Tätä kuvastaa nykyaikaisten suomalaisten kirkkorakennusten muotoilu. Näiden arvostettujen paikkojen pyhyyttä ilmentää usein niiden puhdas ja minimalistinen tyyli. Rakennusten tarkoitus on myöskin olla harmoniassa luonnon kanssa. Luonnon valo, tila ja materiaali on punottu yhteen muotoilussa ja rakenteessa. Tässä jaksossa matkustamme maan pääkaupunkiin Helsinkiin käymään upeassa nykyaikaisessa temppeliaukion kirkossa. Tämä ainutlaatuinen kirkko on louhittu kallioon. Se on merkittävä ja taianomainen ilmaus vahvasta ja antaamuksellisesta luottamuksesta Jumalaan ja luonnollisesti myös vakaasta ykseydestä luonnon kanssa. Temppeliaukion kirkko, joka tunnetaan hyvin myös lempinimellä Kivikirkko, edustaa osaltaan evankelis-luterilaista uskoa. Kuten sen nimi kertoo, se sijaitsee temppeliaukiolla. Temppeliaukio on Töölön kaupungin osassa Helsingin keskustassa ja se sai nimensä 1900-luvun alussa. Kirkon suunnittelusta on vuoden 1906 jälkeen järjestetty 3 arkkitehtikilpailua. Kivikirkko nimellä kilpailuun ilmoittautuneet arkkitehtiveljekset Timo ja Tuomo Suomalainen voittivat viimeisen kilpailun, joka järjestettiin vuosien 1960 ja 1961 välillä. Arkkitehtikaksikko syntyi ja varttui Suomenlahden Suursaarella. Kun tietokirjailija Maila Mehtälä haastatteli Timo Suomalaista, niin arkkitehti kertoi syvästä yhteydestään maahan, joka oli alkanut jo poikien varhaislapsuudessa. Hän kertoi, että saaren kiviset kukkulat, luolat, kiviset pellot ja niin edelleen olivat jo kauan spontaanisti vaikuttaneet heidän arkkitehtuuriinsa. Temppeliaukion kirkon hallintosihteeri Veikko Laitinen kertoo meille lisää kirkon suunnittelusta ja muista kiehtovista yksityiskohdista. It was quite a big surprise when brothers Timo and Tuomo Suomalainen won the architectural competition. They were young architects, quite unknown architects. They are born on an island, so they have seen stone since childhood. Nowadays they are quite famous. Timo Suomalainen is very active and often in the church, still nowadays, himself. Eräs perusajatuksista kirkon rakentamisessa tuohon aikaan oli paikan luonnollisen luonteen, erityisesti graniittikivikallion, säilyttäminen ja luontoyhteyden tunteen tarjoaminen. Toteuttaakseen tämän tavoitteen, suomalaisen veljekset suunnittelevat louhivansa kirkon paljaaseen kallioon. In the beginning many thought that perhaps this kind of church is too modern. But in fact it is so that here we can see the nature, and that is very important for Finnish people. So Finnish people really feel to be at home in this church building. They see nature, and granite stone is very common stone art in Finland. In fact, whole Helsinki city is on a granite rock. Yes. People really like this church building. We always have a lot of people. Temppeliaukion kirkko vihittiin käyttöön 28. päivä syyskuuta 1969. Sen suosio alkoi pian kukoistaa. Nyt se on eräs Suomen Helsingin vastustamattomimmista maamerkeistä.
Joka vuosi noin 500 000 ihmistä ympäri maailman vierailee siinä ja ihailee kirkkoa kalliossa. Kansainvälinen näyttelyjen tutustumismatka, jota Suomen rakennustaiteen museo isännöi vuosina 2003 ja 2004, piti temppeliaukion kirkkoa yhtenä huomattavimmista rakennuksista. Myöhemmin englanniksi julkaistussa kirjassa nimeltä Sacral Space esiteltiin näyttelyssä olleet kirkot. Kirjan kannen kuvassa on temppeliaukion kirkon kuparikatto. People really like this church building, so there are people who always come to the church when they come to Helsinki. So they say that that is the thing they remember of Helsinki. Kun palaamme takaisin, katsokaamme tarkemmin tätä kunnioitusta herättävää ja innovatiivista Jumalan palvelushuonetta. Olkaa hyvä, pysykää Supreme Master -television kanavalla. Uskolliset katsojat, katsotte ohjelmaa Maailma ympärillämme Supreme Master -television kanavalla. Esittelemme teille Temppeliaukion kirkkoa, joka kuuluu Helsingin suosituimpiin kohteisiin. Kirkko, joka on rakennettu kallioon. Ajattelet ehkä, että Temppeliaukion kirkon ulkoisesta arkkitehtonisesta muodosta ei voi päätellä, että se oikeastaan on kirkko. Ylhäältä katsottuna temppelin aukiolle kirkon katto näyttää vihreältä kiekolta. Se muistuttaa paljon maahan vajonnutta avaruusalusta. Jos lähestyt kirkkoa sivukadulta, näet pääasiassa kapean kallioisen kukkulan. Vihreä kupoli, jonka loivasti kaareva reuna ilmaantuu kiviseltä huipulta. Tehdäkseen kirkkoon pääsemisen helpoksi ovat arkkitehdit sijoittaneet kirkkosalin lattian samalle tasolle Frederikin kadun kanssa, joka johtaa kirkon sisään käytävälle. Tämä järjestely saa luonnollisesti vierailijat tuntemaan itsensä lämpimästi tervetulleeksi. Menkäämme nyt sisälle Temppeliaukion kirkkoon katsomaan lisää tämän ainutlaatuisen kirkon ihmeellisiä erikoisuuksia. So, main church was dynamited straight into the bedrock. And church is built a little bit higher by quarried stones, which they got on the same rock. And then as a roof in the church we have a dome, and this dome is covered by copper. There is 22 kilometers long copper strip going round, and this construction makes an optical illusion, so that church seems to be higher than what it is. Dome itself is 3 meters high, and the total height from the floor to the highest point is 13 meters, but it really seems to be much higher. Hämmästyttävää kuparikattoa lukuun ottamatta ovat Temppeliaukion kirkon sisäseinät alkuperäistä kalliota. Näille kallioille ominainen pysyvyys on viesti Suomen kansan pysyvästä uskosta. Nämä paksut kiviseinät sulkevat myös pois ulkopuolisen ympäristön hälinän. Juuri sisään astuvat vierailijat huomaavat tämän rauhallisen ilmapiirin. He vierailevat mielellään kirkossa ja rukoilevat samassa rauhallisessa ilmapiirissä, jonka he löytävät rakkaista metsistä ja tyynnyttävistä järvistä. Kiitollisuutta ja tunnetta luonnosta eivät innoita ainoastaan kiviseinät, vaan myös arkkitehtien sallima riittävä luonnonvalo, joka tulee kirkkosaliin vartavasten suunnitelluista ikkunoista. This dome is joined to the rock by 180 concrete beams, and between the beams we have roof windows of special warm glass. So we get daylight from the morning into the evening into the church. It isn't dark at all, even if it is inside the rock. And church is directed so that summertime sunlight falls to the altar wall when we have morning service. Temppeliaukion kirkko sivuuttaa monimutkaiset ornamentit. Se käyttää alkuperäistä luonnetta
luodakseen tähän pyhäkköön puhtaan ilmapiirin. Kirkon 40-vuotisjuhlapäivänä syyskuussa 2009 arkkitehti Timo Suomalaista, nyt 81-vuotias, haastatteli Helsingin Sanomien toimittaja kirkon pääsalissa. Arkkitehti sanoi, milloin tahansa tulen tänne, saan saman tunteen kuin mitä veljeni ja minä haimme suunnitellessamme tätä paikkaa. Kaiken tämän yläpuolella on tunne hartaudesta. Tämähän on kaikesta huolimatta kirkko. Main purpose, of course, is that it is a church building. Our parish has services here every Sunday, 10 o'clock in Finnish language, and then 2 o'clock p.m. in English language. We have service every Wednesday and lot special services. We have in a church pipe organ, which is built by Veikko Virtanen. This pipe organ has 43 stops and 3,001 pipes. Front pipes of the organ are made of copper, which is seldom used material for organ pipes, but because we have a lot of copper elsewhere, so architects wanted that there shall be copper pipes. Mm-hmm. We use organ always when we have service. Kivikirkon luolamainen sali tarjoaa temppeliaukion urkureille mahtavan akustiikan. Tämä uskomaton kirkko on myös erittäin suosittu konserttien pitopaikka. Acoustic in the church is excellent. That makes that we normally have 3-4 concerts every week. December month we have over 40 concerts. That means that we have concert every day and some days 2 or 3 concerts. Tähän mennessä temppeliaukion kirkossa on pidetty lukemattomia konsertteja. Syyskuun 21. päivänä 2009 pirittiin erikoinen varojen keräämis- ja tietoisuuden lisäämiskonsertti Suomen järvien hylkeiden pelastamiseksi. Nämä hylkeet ovat uhanalaisia ilmastonmuutoksen ja kalastuksen vuoksi. Tapahtuman järjestäneiden luontoa rakastavien ja myötätuntoisten muusikoiden joukossa oli myös kaikista kuuluisimpia lajissaan. Sembalon soittaja Elina Mustonen oli idean äiti. Kiitämme Temppeliaukion kirkon hallintosihteeri Veikko Laitista mielenkiintoisista tarinoista koskien tätä pyhää paikkaa. Tuokoon Temppeliaukion kirkko jatkossakin kaikille vierailijoille lohtua, voimaa ja sopusointuisia kokemuksia luonnon kanssa. Kiitos, että liityitte seuraamme tämänpäiväisellä matkallamme. Liittykää nyt seuraamme ohjelmaamme Viisauden sanoja pariin, joka on vuorossa heti huomionarvoisten uutisten jälkeen täällä Supreme Master -television kanavalla. Olkoon teillä aina tilaisuus nauttia Luojan pyhistä luonnon ihmeistä. Thank you for joining us on today's journey. Now, please join us for words of wisdom after noteworthy news here on Supreme Master Television. May you always have a chance to enjoy the sacred natural wonders of the Creator. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WAU.